Me jäätiin just metrosta ja mennään siis tänään näköistä meidän pomoa johonkin kahvilaan. Siis mä aloin just kiikkaa huolella. Tuolla on Pop Martin kauppa. Google ei kertonut mulle. Ja mä haluan tonne. Mulla menee siis varmaan mun 2 kuukauden rahat tonne. Siis oh my god. Also, voidaan me puhua siitä kuinka kaunis täällä on. Tossa on se where we're going. Okei, me päästiin tänne. Yay. Onneksi se meidän pomo on myöhässä, koska mekin oltiin myöhässä. Mä otin sen acai bowlin. Se kuulosti hyvältä. Mitä sä otit? Ja mä otin ton grilled cheese sandwich. Joo. Ja siinä on, joo, ja jääkahvin. Siis tää näyttää niin hyvältä. Ja kysyi multa, että haluatko mä tätä jotain pinkkiä granolaa vai sitä original. Mä sanoin pinkkiä, obviously. Mutta tää näyttää niin hyvältä. Ja Nadian kahvikin tuli. Nyt me mennään lounaalle johonkin vietnamilaiseen paikkaan. Here. On top of this. Okei, sä voit unboxaa eka. Sano mitä sanoa, minkä sä haluat. I want the raspberry cake one, the pink one. Sä avasit se väärin. Ei haittaa. Niin Nadia halusi ton vaadelman. Sen pinkin. That's inspired by this concept of like... Oh, that's cute! Näytä Which one is tonne. The lemon cake. Okay, show us how you open. It's meant to pop, but sometimes they're glued shut, so they won't. But you have to like try and pop it first Okay. before you tear it open. Oh yeah, I want basically anything except the candy. Basically anything except the candy. And I'm gonna get the candy when I say that. Of the... What did I say? What did I say? You got the candy one. Yeah, but it's cute. The phone's on, like full volume. shark. And then... She literally cleaned my ears up. But I mean, if it makes her happy, I don't care. Do you know how amazing that yeah. Then you know when I went to the BTS concert. I was like tickets because I'm investing in my... It's so cute! Meillä on tässä vielä pari tuntia töitä jäljellä, mutta me tilattiin just drinks. Nadia otti jonkun mangosmoothie ja mä otin mansikka matchan. Me just lähdettiin töistä, tai lähdettiin kahvilasta, jossa me tehtiin töitä. Sitten meidän agendassa on löytää tuuletin. Se meidän asunto on sauna. Ja se menee vaan pahemmaksi, kun täällä alkaa uusi se heatwave. Eikö se olla ensi viikolla? Ensi viikolla pitäisi alkaa, niin yritetään löytää tuuletin. Okei, Nadia vei mut johonkin ihme tivolipaikkaan. Tää on kuuma. Tähän vasta niinku suoraan aurinkoon. Tohon mä voisin mennä. Niin on niinku niin söpöinä kaikki stands. Joku nähtävyys, joka on palava pallo. Ja siinä on pallo. Ja sit tossa palaa. I don't understand what's the story behind this. Mut se on palava pallo. I guess. Siis mä olin Nadialle just äsken silleen, että tästä tulee ihan Hogwarts mieleen. Ja sit Nadia on sillä että joo toi on Louvre. Et hyvin mä oon culturally opetettu. Okay, sorry. Kidding. Mut siis oikeesti tossa tulee ihan joku Hogwarts. Siis ihan sika niinku nätti. En mä sitä siis. Toi antaa osa sen viban, että tuolla on velhoja koulussa. Siis kattokaa mun kenkiä. Mä oon käynyt tässä 2 sekuntia. Mulla tarttu pahemmin. Nadia on ollut mustat ja ne ei näytä niin pahalta, mut niinku tarttu kaikki jakka. Mä vieläkin ootan mun acceptance letter Hogwarts. No Sabrina, I have not tried this one. Please sanokaa, jos joku ymmärsi ton referenssin. Siis oh my god. Miraculous. Simply the best. Siis kaikki Hogwarts jokes aside. Tää näyttää joltain secret community tai joltain supernatural koululta. Eiks niin? Me yritettiin just Nadian kanssa saada hienoja kuvia, mutta tää on niinku yritys hyvä 10. Oh
my fucking god. Tästä näkee tonne sisällä, tuolla näkyy noita patsaita. Tuo toisella puolellakin näkyy. This is insane. Nyt oli vähän turistelua. Nyt me mennään vähän kotiin päin. Siis toi metro oli ihan täynnä. Nyt me päästiin tänne meidän kotihuutseille. Etetään sitä vitun tuuladinta. Me löydettiin Miniso. I'm so happy. Siis oh my god. Täällä on niin paljon kaikkea söpöä. Me löydettiin vihdoin vesipullot. Vihdoin on toka päivä, mutta siis tarvittiin vesipullot, kun meillä ei ole mitään mistä juoda. Mä en ostanut muuta kuin sen vesipullon. Vaikka tuolla on niin paljon kaikkea, mitä mä olisin halunnut, mutta mä olin sieltä mitään hillitä itseäni, koska tää on ihan tässä meidän kämpän vieressä. Oudoin näkö suomalaisille ikinä on Ikea kauppakeskuksessa. Me löydettiin tuuletin ja nyt me haetaan ruokaa ja mennään kotiin. Me ollaan molemmat ihan poikki. Siis en oo kyllä tollaista nähnyt aikaisemmin. Toi oli uusi kokemus. Let's see, että mitä Ranskan mäkkäristä löytyy. Tää on niin random. En mä halua nuggettiateriaa, mutta mä haluan ton mukin. Me tajuttiin Nadian kanssa, että täällä ei ole näyttöjä, jos läkyy nää numerot. Ei mä osata näitä numeroita ranskaksi. Niin. I guess mun plääni on odottaa siihen, että tuossa seisoo joku vai hae sitä ja kysyy, onko se tää. Niin me avattiin just toi tuuletin. Voi vittu. Ja me avattiin, se on sellainen, joka menee autoon. Nadian, voit sä näyttää? Siis tässä on vittu... Tällainen vittu autoon menevä pää. Aili. Miksi tässä on näin pitkä hänen osa? The next morning. Toi näyttää kirjaimellisesti maalaukselta. Tää on ihan helvetin kuuma tänään. Ja tää ei oo edes pahin mihin tää menee. I'm scared. Joo, nyt mä en tiedä mihin me ollaan menossa. Mä tiedän. Okei, Nadia tietää. Mä tiedän, mutta en kerro. Okei, Nadia tietää. Se kerro mulle. Lillin nolo turisti era on ollut nää viimeistä päivää kyllä. Siis... But I don't care. I honestly do not care. Mä en tuu näkee eräitä ihmisiä. Varmaan ikinä enää. Chatti. Siis onko mitään Pariisimpaa kuin toi? Että tossa on näitä piirtäjiä, jotka niinku piirtää ihmisiä. Right? Miten ton selittää paremmin? Piirtäjät, jotka piirtää ihmisiä. Taiteilijoita. Joo. Niinku tuolla. Oh my god. Chat. Tää on hyvä, kun mä en ymmärrä niinku, miten tässä historiassa pitää nää niinku represent, mut I can appreciate the beauty. Just katsottiin, että me oltiin ostettu jotain juotavaa, kun tossa on joku kiska. Tai mä olin sillä, mä haluan mehujään. 5 €. We found ruokakauppa. Right here. Saan vihdoin kylmää vettä. Vesi hankittu. Mä join tästä nukerroilta puolelta. Niin seppäkoira. Me päätettiin Nadian kanssa, että me joku päivä tai jossain vaiheessa mennään tollaiseen turistibussiin. Koska se on varmaan niin hauskaa. Tiedätkö, mä oon tuijottaa maisemia. Mä haluan kyllä tonne ylös, koska mun toi sisällä on ihan jäätävän kuuma. Me tultiin Nadian kanssa fotobuttiin. Mä sä haluat musta vai valkoisen? Mä valkoisen. Kumman sä haluat enemmän? Mustan. Joo, hyvä. Siis the cutest shit ever. Tai mä nauran sillä, että Nadia näyttää niin järkevältä ihmiseltä. Mä näytän siltä, että mulla on jotain tosi paljon vialla mun päässä. Mä haluan tällaisen tornin.
Me käytiin tuossa turistikaupassa, mitä mä just kuvasin, koska siinä oli halpoja niitä Eiffel-tornin keychains. Aikaisemmin kun me oltiin siellä, missä me ollaan tehty töitä, niin siellä oli euron kappale. Tuossa oli 3 kappaletta eurolla. Remember to hydrate, kids. Nadia kysyi multa metrossa, haluuks me mennä Notre Damelle vai kauppakeskukseen, ja mä olin sillä, että ei tarvitse kysyä. Se on vähän obvious. Obviously shoppailee. I'm getting froyo. Tässä on Nadian sotti letun, nutellaa ja vaihtokarkkeja, donitsi, bueno, valkoista Kinder Bueno ja sit karamellikastike. Okei, mun tuli. Tää näyttää niin hyvältä, että ette ymmärrä. Siis me oltiin just Nadian kanssa sillä, että tänne on pakko tulla uudestaan. Niin hyvää. Niin hyvää. On ollut niin humbling. Tää on tosi humbling. Tässä. Okei, mun hiukset on nyt ihan niinku fine, kun ne kuivuu. Toi oli eilen. Naama on todella punainen. Joo. Aurinko rasvaa tunnin siis kilon naamaa ja mä silti palan. Kuka paloi ekan viikon aikana? Mä söin kaiken ja nyt mä oon niin täynnä. Mun tuli että sellainen makeus äklöys, koska toi brukki oli tosi makea, mutta se oli ihan sika hyvää. Ja nyt mä oon niinku so full. Nyt mä haluan shoppailemaan, joten se antaa mulle energiaa. Miksi tää antaa Stacy-vivoja? Ei todella. Mä spottasin just Bob Martin, Damage is about to be done. Nää on taas näitä mun järkeviä aikuisostoksia. Nadia osti mekon. Ja mä en ostanut täältä mitään. Siis chatti, täällä on Krispy Kreme. Mun pitää lopettaa toi chatti juttu, haluun. Siis, right. Oh my god. Have you ever had a Krispy Kreme? Have you ever gone to Krispy Kreme? Was it crispy? No. Yeah, right, right. Mä oon legit hilarious. Mä oon niin funny. Niinku, I don't care, kellään mulla ei oo hauskaa, mutta kun mulla on hauskaa, niin that's all good. Toi on legit mun isoin vocal. Excuse me. Mä niinku, right. Toi on mun vastaus joka ikiseen asiaan. Oh, right. Mä oon tarttunut tämmössä Nadiaankin. Right. Ja nyt kerrotaan, was it crispy? Ei oo crispy. Hyvä, mutta ei oo crispy. Right. Toi on kuulemma presidentin linna. Nää on niin hienoja. Nadian kaavaa niinku ihassellaan näitä. Täällä on hyvät divat. Ei se oo, mutta on olkapää. We go home now. We in metro. Mä oon kohta joku varmaan 3 tuntia kantanut tätä mun kädessä, koska mulla on pieni laukku. Tän takia mulla on aina iso laukku. Ja again, menen kotimäkkiin. Unboxing. Mua ei periaatteessa kiinnosta minkä mä saan näistä, mun mielestä on kaikki söpöi. Tuli se Okei. Fucking god! Siis, te ette ymmärrä, kuin iloinen mä oon. Se on pinkki. Mun iho on räjähtänyt. Mut huomenna alkaa Fashion Week. I'm so excited. Ja yritän kuvaa sielläkin.